Sitten Haapavedelle ja internettiin. Haapavetisen nuorisokolmikon sketsit ja musiikkivideot keräävät huimaa suosiota internetissä. Sami Harmaalan, Juho Nummelan ja Joose Kääriäisen humoristisia videoita on katsottu YouTubessa miljoonia kertoja. Justimus Films-niminen ryhmä on yllättynyt suosiosta, he kun pitävät itseään tavallisina nuorina. Tässä autotallissa on kuvattu Justimus Filmsin tuotantoa, sketsi- ja räppiryhmän videoita, jotka ovat keränneet YouTubessa yli 8 miljoonaa katselukertaa. Sami, Joose, Juho, tehdäänkö juttu? Ei pysty, meillä on lani, me juodaan ES, tätä koko mikropizza ja hodari, en mitä muuta syö, pelitaitoja me ihailee miljoonat. Justimus Films ehti hiljaisuudessa harrastaa videoita parisen vuotta, kunnes Lanit musiikkivideo iski lujaa tietokonepelikansaan. Merkittävässä roolissa oli internetin videopalvelu YouTube. No periaatteessa me lähdettiin ihan semmosesta jostakin 100 € videokamerasta, ei se nykyään enää niin kallis olisi, mutta semmosesta ihan peruskamasta ei mitään erikoista ihan Windows Movie Makerilla, mikä löytyy jokaisesta Windowsista, niin sillä pystyy editoimaan, että lähtökohta on tosi pieni, että ei tarvita mitään erityistä, mutta. Sketsien ja musiikin teko lähti tekemisen ja ilmaisun tarpeesta. Valtaisa suosio on pelkkää plussaa. Nyt pojat tunnistetaan ympäri maakuntia, jopa Helsingissä asti, ja nimikirjoituksia kysytään. Julkiksena olo on pääasiassa hienoa, mutta poikkeuksiakin sattuu. Joo, mä olin eilen Ylivieskassa, mä astuin semmoiseen hampurilaispaikkaan sisälle ja mä astuin siihen ja koko paikka niinkö hiljeni ja ne kahtui mua ja se oli niin ahistava tunnelma, että mä lähdin saman tien siltä muualle. Minä osaan pysytellä hienossa. Vasaura ja naulat, ne on kaikki mitä tarttee. Ilostaa tartun Lapion varten. Haluatteko te olla kuuluisia? Ainakaan minä en usko, että Kojakka tekee tätä juttua siinä mielessä, että halutaan kuuluisuutta. Vaan siinä mielessä, että tämä on oikeasti niin mukavaa ja tapa ilmaista ihtiä, tämä video. Niin, että ei me mitenkään siinä mielessä tätä haluta tehdä, että me haluttaisiin julkisuuteen tai kuuluisuutta.